Tervetuloa kuuntelemaan tänne Minttua ja Sallaa. Minä olen Minttu. Ja tänään ehkä puhutaan taiteilijan verkostoista ja taidealan verkostoista ylipäätänsä. Mitäs Salla oot mieltä aiheesta? Huhhuh. Vau, verkostot tuntuu näin äkkiseltään. Mehän ei siis koskaan suunnitella näitä jaksoja. Mä vaan aletaan puhua. Niin hyvin polveilevalta ja moneen suuntaan haarovalta ja monimutkaiselta asialta. Jos mietin omaa suhdettani verkostoihin, niin se on myöskin monimutkainen ja moneen suuntaan haarova. Mulla on ehkä itsellä joku semmoinen tunne, että verkosto ei ole jotenkin koskaan oikein tarpeeksi. Niitä aina vähän niin kuin pitäisi olla enemmän. Olen samaa mieltä. Ja sitten koen elämän ihan hirveän huono verkostoityö. Tästä vähän ehkä ekas jaksossa puhuttiinkin. Kyllä. Sosiaalisesta Joo. awkwardness-ilmiöstä. Kyllä. Mikä helposti tulee, että ainakin itse on tyypillinen introvertti ja en suoranaisesti nauti niin kuin aivan vieraiden ihmisten luokse menemisestä sellaisessa niin kuin verkostoitumishengessä. Niin verkostojen rakentaminen ehkä tuntuu sillä hankalalta asialta, mutta samalla on kyllä tosi tietoinen, tai se tulee tosi selvästi ilmi koko ajan, kun on alalla, että ne verkostot on vähän niin kuin kaikki kaikessa. Kyllä. Tai että huomaan omalla kohdallani, että mä oon muuttanut Suomeen mun tanssiopintojen jälkeen siis 2018, eli 6 vuotta sitten. Ja musta tuntuu vasta, että ihan tässä parin viime vuoden aikana, oikeastaan tämän aikaan kun mä oon asunut Hämeenlinnassa, niin musta vasta tuntuu, että nyt mulla on vähän jotain verkostoja. Ja samalla tavalla mä oon huomannut, että heti kun niitä verkostoja on, niin asioita alkaa tapahtua. Kyllä. Että se on tavallaan järkyttävää, miten kaikki on niistä kiinni. Kyllä, ja tämähän itse asiassa on aika hyvä esimerkki siihen, kun yksi kriitikko ystäväni sanoi, että Salla on ihan nyt niinku uraputkessa, niin kyllähän se näkyy siis just myös ulospäin se, että asiat niinku lähtee toimimaan. Mutta tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen ajatus just sen, mitä ne verkostot voi olla ja ketä siihen tarvitaan. Et jotenkin, siis mä oon niinku kuvitellut aina jotenkin sen verkostoitumisen semmoisena, että pitäisi olla semmoinen joku niinku järjetön kiinnostus siihen, että kuka kukin on. Että sit niinku sä meet johonkin, mulla on pari sellaista tuttua, jotka tietää niinku kaikki ihmiset, just niinku jotkut johtajat ja niinku apurahamyöntäjät ja kaikki niinku merkittävät tyypit, ja sitten ne menee johonkin tapahtumaan ja silleen, että tuolla on toi, mä menen juttelemaan sille. Ja sitten niillä on vähän niinku tämmönen, niinku se on semmoista peliä. Mutta sitten mä oon ihan se, että mä en edes tunnista ihmisiä, kärsin kasvosokeudesta, sitten mä oon se, että kuka toi on? Ja niinku, vaikka mä olisin tavannut jonkun moneen kertaan, niin sitten niinku on kauhean noloa, kun ihmiset tulee silleen, että hei Minttu, että ollaan tavattu joskus, ja sitten mä oon se, että apua. Mutta kyllä mä sitten tietysti, kun tulee niinku puheeksi, että mistä ollaan puhuttu ja mistä tunnetaan, kyllä mä sitten niinku alan tunnistaa, mutta tää on siis hankaloittaa näitä juttuja tosi paljon. Mutta olin just tässä semmoisessa seminaarissa, missä rupesin miettimään sitä, että miten niihin ihmisiin sitten tutustuu. Niin kyllä mä siellä siis juttelin niinku 2 uuden ihmisen kanssa sillä kahvitauolla ja sitten muutamien uusien ihmisten kanssa työpajoissa ja sitten tietysti niinku jotenkin vahvensin niitä suhteita johonkin vanhoihin ihmisiin, ketä tunnen. Ei siis iältänsä vanhoihin, vaan vanhoihin tuttuihin. Niin se oli aika jännää siis sellainen, että nyt ollaan niinku havahduttu tähän, että seminaareissa esimerkiksi niinku tehdään ryhmätöitä ja yhteistöitä, että se ei ole pelkästään niinku sitä kuunnellaan nyt, kun joku fiksu ihminen puhuu. Et tosi hyvä, koska ainahan sitä sanotaan, että seminaareissa ja muissa tämmöisissä tilaisuuksissa tärkein juttu on tauot ja ruokatunti. Niin, tämähän on ihan mahtavaa, että sit voi tehdä tuollaista verkostoitumista myös siellä. Mutta sitten, se oli mun mielestä jännä, että se verkostoituminen vaatii kyllä aika kovan itsetunnon, koska kyllä mulle tuli monta kertaa sen, että ei ole todellista. Että mä oon niinku täällä ihan tämmönen, niinku, että mulla ei ole mitään yliopistoa takana, siis niinku, mä en ole tutkijana missään, tai niinku, mä en edusta mitään järjettömän isoa hienoa organisaatiota. Ja niinku, et tietysti siellä oli paljon yhdistysihmisiä myöskin, mutta sitten mulle tuli ihan semmoinen niinku, jotenkin, että
meidän paikallinen kaupunkikulttuuriyhdistys täällä niin kuin piipittelee jotenkin, että ei ole niin kuin sellaista ihan järjetöntä jotain superuskottavaa niin kuin maailmanlaajuista miljoonaluokan juttua takana, niin sit pitäisi vaan niin kuin ittenänsä mennä silleen, terve, mä oon täällä, osaan kaiken hirveän hyvin. Joo, siis tunnistan ton, että just kun työskentelee freelancerina, eli yksin, niin sittenhän sitä edustaa nimenomaan vaan itseään tommosissa tilanteissa. Ja sit, no niin kuin sanoit, että sit pitäisi olla se itsetunto pystyy olemaan sillä, että moi, mä oon Salla, mä oon tanssitaiteilija ja mä oon tehnyt tätä ja tätä ja tätä. Ja se tuntuu mulle ainakin ihan tosi vaikealta. Että sit mä oon aina vähän silleen jotenkin seiniä pitkin siellä silleen, älkää kiinnittäkö mun huomiota, että mä täällä vaan kuuntelen ja juon kahvia jossain pylvään takana. Koska mä jotenkin, ehkä mä pelkään sit, mitä muut ihmiset ajattelee musta, tai ne olisi jotenkin silleen, että kuka se uuttaa. Vaikka ei se ole totta, ei mulla koskaan ollut semmoista kokemusta. Musta tuntuu, että jos mä mietin semmoisia tilanteita, jos mä oon sit esittäytynyt ja näin, niin yleensä se reaktio on aina silleen, että onpa kiinnostavaa ja tunneeko sen ja sen ja jotenkin, että ihmisethän on tosi ystävällisiä, mutta jotenkin se oma joku. Siis mä luulen, että tässä on yksi juttu se, että me ollaan kuitenkin siis nuoria naisia. Ja en tiedä susta, mutta mulla ainakin siis koko elämä on täynnä niitä kokemuksia siitä, että äläs nyt tyttönen viitti. Ja ethän sä vielä mitään tiedä, kun sä oot noin nuori. Ja mä muutamia vuosia sitten mietin sitä, että koska mä oon tarpeeksi vanha ollakseni aikuinen tai niin kuin vakavasti otettava. Ja nyt mä päätin pari viikkoa sitten, että nyt se päivä on, että ihan oikeasti mä oon ollut aikuinen jo hyvän tovin, mä oon ollut niin kuin vakavasti otettava ammattilainen jo hyvän tovin, mutta mun tarvii itse uskoa se ja niin kuin näyttää se muille, että hei, oikeasti. Ja että mun selän takana ei ole koko ajan joku sellainen piipittäjä, joka sanoo, että pikku Minttu se täällä vaan puuhastelee, koska se jos mikä on ärsyttävää. Että siinähän jotenkin se koko niin itse romuttaa jotenkin sen kaiken osaamisensa ja ammattimaisuutensa. Ja kyllä mullekin siis tuolla kävi pari kertaa sillain täällä seminaarissa, missä olin, että kun oli mun puheenvuoro, niin sit mulle vaan tuli sellainen idiotti. Ja sit mä puhuin jotain ihan puuta heinää. Ja sit hävetti ihan sikana. Ja sit mä ajattelin, että mä en puhu enää ikinä mitään. Mut onneksi silti. Nimenomaan puhumassa kaikille julkisesti. Mutta toisaalta tää on vähän eri asia, koska nyt mä en yritä kuulostaa ammatilliselta. Että ehkä enemmän niin kuin yritän keskittyä just siihen, että minkälaisia fiiliksiä nämä kaikki aiheuttaa, mikä on paljon helpompaa. Joo. Ja sitten mehän muutenkin sekoillaan ihan tarpeeksi. Se on ihanaa, kun on lupa. Niin. Lupa sekoilla. Ja siis puhua siitä omasta työstä ja ammatista ja niinku erityisalasta ihan pöljästi. Niin sehän on ihan parasta. Niin, ja sekin voi olla ammatillista. Että tarviiks niistä asioista puhua just tietyllä sävyllä ja tavalla ollakseen ammattimainen. Niinpä. Ja tarviiks aina viitata johonkin tyviin. Niin, niinpä. Mutta eikö se ole kauheata, että tämä menee nyt ehkä vähän sivuverkosta, jos mut tuli mieleen tosta, että kun sanoit, että kun me ollaan nuoria naisia ja mikä se on se uskottavuus. Että mä esimerkiksi mietin tuossa jossain vaiheessa, sen jälkeen kun oltiin nauhoitettu nuo ekat jaksot, että voi ei, että koskakohan tulee se kommentti, missä meitä jotenkin tytötellään. Ja sitten mä mietin varsinkin jotenkin itseäni, että vaikka sellaiset asiat, että nauraa paljon tai on tyttömäinen ääni, niin siitä tulee heti vähän semmoinen, että koska se kääntyy itseä vastaan ja tulee joku ja lyö jollain miehen kirjoittamalla kirjalla päähän ja latistaa. Niin. Ja sitten siis toihan ei ole vaan niinku, tavallaan miehiä nyt puolustan että sehän siis ei ole niinku vaan miesten ongelma, koska sehän on siis kaikkihan me niinku ollaan kasvettu jotenkin siihen, että nuorista naisista ei oikeastaan ole mihinkään. Siis tosi usein kuulee niinku esimerkiksi vanhusten suusta sen, että niinku mikäs tyttönen toikin on, siis vaikka jostain
Sanna Marinista esimerkiksi, mikä on jotenkin ihan käsittämätöntä. Ja niin kuin koko ajan se jatkuva tytöttely ja semmoinen, sehän niin kuin oikeastaan nousi silloin niin kuin uudelleen pintaan, kun musta tuntui, että siitä oltiin jo vähän niin kuin päästy johonkin. Niin nyt se tuntuu jotenkin siltä, että on taas ihan ok sanoa toiselle. Niin kuin, että nyt ymmärretään se, että sä et voi enää toisen kehoa tai niin kuin ihania olkapäitä tai mitään muuta kommentoida, mutta se, että voidaan silti tytötellä ja alistaa niin kuin monella muulla tavalla, koska sähän oot sit vaan joku hihittävä hupsu, jos niin kuin kikattaa tai nauraa tai muuten on sellainen niin kuin iloluontoinen henkilö. Niin, mutta sehän on ihan käsittämätöntä, että mistä se edes tulee se ajatus, että miksei asioista voi puhua, tai miksei niistä voisi puhua vakavasti ja uskottavasti korkealla äänellä. Totta. Tai hymyillen, nauraen, jopa hihittäen. Niin mietin, mä vaikka äsken tajusin, että mä välttelin sanaa hihittää tai kikattaa, koska se on heti jotenkin niin kuin mulle se on ainakin siinä on negatiivinen konnotaatio, että se heti viittaankin höhlään ja hupsuun ja tyttöön. Kyllä. Mikä on ja pojathan ei kikata. Niin, ei. Siis mikä on jotenkin ihan mun mielestä hassua, koska kaikki lapsethan kikattaa. Niin. Ja kikattaminen on ihanaa. Niin on. Tytöt on ihania. On, ja pojat. Pojat myös. Hyvä, että tämän puolustus. Mulla saa sanoa, mä saatan olla välillä vähän tälleen tämmönen. Juu, no sellaista se on. Mutta palatakseni asiaan. Tosta mitä sanoit siitä, että oot niinku päättänyt, että nyt sä jotenkin, no miten sä muotoilit sen, että nyt sä niinku alat jotenkin uskomaan itseesi tai niin, tuot itsesi ammattilaisena aikuinen. Eteen. Niin siis loistavaa. Ja mä oon kanssa miettinyt sitä semmosena jotenkin, että larppina tai sillä, että voishan sitä vaikka käyttäytyä silleen, vaikka ei uskoskaan siihen vielä itse. Mä en osaa tota. Siis mulla on jotenkin sellainen, siis tää on ollut ikuisesti mun ongelma, että mä en osaa olla mitään muuta kuin sitä, mitä mä oon sillä hetkellä. Ja sitten se ei niin kuin onnistu. Siis, että jos mulla on kauhean energinen päivä, niin mä en saa niin kuin jotenkin sitä hillittyä sillain, niin kuin, ettei se näkyisi ulospäin tai toisinpäin. Tietystihän tää nyt saattaa olla joku ADHD-asia, en tiedä. Mutta niinku, se on tosi hankalaa ja sitten sehän tietysti myös häiritsee sitä vakavasti otettavuutta, että kun sä et ikinä tiedä, esimerkiksi jos mut tilataan puhujaksi johonkin, niin ikinä tiedä mitä sieltä tulee. Ei voiskaan, tää oli tosi huono. Siis hoidan kyllä keikkani vallan hyvin. Joo. Musta tuntuu, että tämä jakso tulee tuhoamaan meidän molempien kaikki työllistymismahdollisuudet. Mä luulen kanssa. Ehkä se ei haittaa. Tai siis, että haittaa. Ai kamala sentään. Ehkä me nyt ymmärretään, minkä takia nuoria naisia pidetään jotenkin hölmöinä. Joo. Mutta toisaalta siis, nythän me tehtiin myös oletus siitä, että joku kuuntelee meitä. Eli siis periaatteessahan me niinku jollain tavalla kuitenkin uskotaan itseemme. Mikä on myöskin aika jännä. Tämä on vähän sama juttu kuin mun isä aina sanoi, että jos ei lottoon, niin sitten on niinku menettänyt kaiken toivonsa. Niin tämähän niinku jotenkin ilmaisi tämän, että me emme ole menettäneet toivoa. Niin, on se totta. Ja olen mä sitä miettinyt, että on tääkin, että mä tässäpä minä, joka tosi usein ja tosi paljon kipuilen mun taiteilija-identiteetin ja tanssija-identiteetin kanssa ja pohdin säännöllisesti sitä, että onko mä edes oikea taiteilija. Ja tässä mä nyt pidän podcastia sun kanssa, jonka nimi on Taiteilijuudesta. Et siinä on pieni ristiriita, mutta siis jotenkin myös tosi ihana ja semmoinen herkullinen ristiriita, että miten voi olla ne molemmat asiat yhtä aikaa. Että jotain sellaisia tosi isoja epäilyksiä, mutta sitten myös joku aika syvällinen usko siihen, Kyllä. Niihin samoihin asioihin, mitä epäilee, koska tässä sitä niin kuin seisoo niiden sanojen takana myös koko ajan. Kyllä. Ja se on jotenkin ihan uskomaton se niin kuin ristiriita mun mielestä kaikessa. Että niin kuin tähän työhön liittyvässä.
että jotenkin sä oot niinku samaan aikaan luova, mutta sit sä oot kuitenkin samaan aikaan niinku tosi käytännöllinen. Ja niinku hirveän monia sellaisia asioita. Ja joo, mä en nyt lähde niihin, koska nyt me ollaan täällä verkostoissa. Mutta se on itse asiassa, mä palaan sen verran taaksepäin, että mulle esimerkiksi on ollut tosi hankalaa näissä verkostoissa se, että mä oon sekä taiteilija että tuottaja ja niin kuin johtaja erilaisissa sekä monissa paikoissa. Niin sitten mulla pitää olla niin kuin molempien alojen verkostoja. Ja sitten taas just se, että miten niin kuin se uskottavuus kärsii kummassakin niin kuin toisesta. Eli just se, että jos mä oon toiminnanjohtajana ja sitten mä kerron kuitenkin olevani taiteilija, niin miten vakavasti otetaan toiminnanjohtaja, joka on kuitenkin taiteilija, varsinkin joka tekee siis ihan semmoisia kreisejä nykytaidejuttuja. Ja sitten toisinpäin taas sitten, että miten mut otetaan vakavasti kuvataiteilijana, jos mä oon kuitenkin niin kuin toiminnanjohtaja. Ja sitten on siis monia, jotka nämä yhdistää myös niin kuin muitakin kuin minä, en ole mitenkään ainutlaatuinen, mutta ero on usein siinä, että sit heillä on isommat verkostot siellä niin kuin taustalla, on just niitä yliopistoja tai sitten tämmöisiä niin kuin isoja organisaatioita, saattaa olla kaupunkeja tai jotain niin kuin sellaisia tosi tunnettuja taiteilijayhteisöjä, että hirveän usein ne on just tämmöisiä niin kuin sellaisia taiteilijayhteisöjä, joissa siis on pääsääntöisesti vain taiteilijoita ja sitten ne on niinku heidän toiminnanjohtaja, eikä tee oikeastaan niin, tai saattaa tehdä muutakin tietysti kuin taidetta, mutta se taide on niinku siinä pääasiassa. Kun taas sit mulla on niinku kulttuuri on se niinku laajemmin se pääasia. Ja sitten kaikki niinku kritiikit ja kaikki sellaiset niinku, mitä siinä sivussa tekee, niin jotenkin se välillä tuntuu niin kuin itsekin semmoiselta huijarilta, että jos hyppää näistä rooleista toisiin. Mutta sitten tosiaan ne verkostot, niin kun itse pitäisi jotenkin pysyä koko ajan kärryillä siinä, että kumpaa edustaa. Joo. Ja se on jotenkin vaikeaa, koska esimerkiksi siellä seminaarissa, josta puhuin, niin mulla oli niinku oma taiteellinen työ kesken aika pahasti. Ja sitten mulla oli siihen niin erilaisia neuvotteluja ja muita meneillänsä, kun mä olin siellä seminaarissa, jossa mun piti olla niin toiminnanjohtaja, mikä on jotenkin vähän semmoinen, niin, että mitä siinä sitten niin tapahtuu aivoissa, että kuinka sitä pystyy pysymään jotenkin semmoisena. Ja samoin siis taiteilijuus, niin mä koen sen luovan työn jotenkin niin intensiivisenä, että en mä niin menetän siis mun kyvyn puhuakin silloin, kun mä teen mun teoksia. Mä oon jotenkin ihan siis niin siinä maailmassa, että se ei sit tuu mitään muuta. Niin sit se on jotenkin kauhealta. Niin kuulostaa ihanalta. No se on itse asiassa siis tosi ihanaa, mutta onhan se ihan semmoista. Mutta ehkä vaikuttaa tosiaan muita asioita. Niin. Sinä aikana. Kyllä. Niin. Joo, kyllä mä jotain tunnistan tosta, kun itselläkin on vähän samantyyppisesti monia roolia, että myös on tehnyt tuottajan hommia ja ollut taiteellisena johtajana ja kirjoitan ja on vastaavana toimittajana ja näin. Ehkä mä osittain koen, mä en tiedä liittyykö se meidän aloihin, että onko se jotenkin eri tanssi ja sit kuvataiteen puolella, osittain mä koen tanssin puolella, että ne eri roolit itse asiassa tukee toisiaan ja ne itse asiassa tuo mulle uskottavuutta. Että se on, musta tuntuu, että se on todella tyypillistä tanssijoiden keskuudessa, että just tehdään näitä tämän tyyppisiä eri asioita. Ja se jotenkin, että mulla on sellainen olo, että mitä enemmän tekee sen tanssin kentän sisällä, vaikka ne olisi eri rooleja, niin jotenkin sitä uskottavampi sä oot. Ja sitä myös laajemmat verkostot sulla on, että aina kun tekee jotain uutta, niin ne verkostot jotenkin haarautuu lisää ja tulee uusia ihmisiä siihen. Ja ehkä jopa niin, että sellaiset, että jos on sen oman taiteellisen työn lisäksi tehnyt just jotain tuollaista hallinnollista, niin kuin tuottanut jotain tapahtumaa tai johtanut sitä, niin ne ehkä erityisesti jotenkin tuo jotain, en mä tiedä, auktoriteettia tai jotain semmoista, mikä ehkä tuntuu vähän hassultakin.
niin kuin itselle, että olisi sellaisen auktoriteetin haltija. Mutta niistä tulee kyllä, anteeksi, mulla on joku tämmöinen köhä tänään. Niin niistä tulee kyllä niistä eri rooleista myös semmosia ristiriitoja, että sit samalla vaikka tanssifestivaalin tuottajana ja johtajana, niin mä saatan olla arvioimassa meidän avoimen hakuun tulee teoksia. Ja sitten samaan aikaan mä saatan vaikka lähettää oman teokseni arvioitavaksi ihmiselle, jonka teosta mä oon just siinä meidän tapahtuman suhteen niin kuin miettinyt, että otetaanko, koska piirit on niin pienet, niin sit tulee kyllä tällaisia hassuja, että törmää vähän niin kuin samoin ihmisiin omissa eri rooleissaan ja sen toisen ihmisen eri rooleissa, ja sitten ne suhteet tai ne keskinäiset suhteet on erilaisia. Et saman ihmisen kanssa me saattaa joskus olla, että hän on taiteilija ja mä oon tuottaja, ja sitten seuraavassa tilanteessa onkin toisinpäin, että mä oon taiteilija ja hän on tuottaja. Aivan. Vaikka ollaan samat ihmiset, niin se on joskus just vaatii vähän semmoista jotenkin aivojen nyrjäyttämistä, vaan siihen uuteen tilanteeseen, että okei, että nyt on nämä roolit ja nyt mennään näiden mukaan. No meilläkin on siis jotain tuommoista kuvataiteen puolella. Ei ehkä enää niin paljon. Et aikaisemmin mun mielestä silloin, kun ei oltu vielä lähdetty tähän niinku näyttelykorvaus ja niinku taiteilijapalkka juttuihin mukaan. Näistä varmasti puhun sitten myöhemmin vielä lisää, mutta ennen tätä niin meillä oli siis systeeminä silleen, että näyttelyt jurutti usein taiteilija, kutsuttu juruttaja, ja sitten ne, jotka haki siihen näyttelyyn, niin sitten ne maksoi jonkun, vaikka 30, ja sitten sillä katettiin näyttelyn kulut sekä sen juruttajan palkka. Ja nykyään, kun tämmöistä ei ole, niin sitä jurutusta kukaan ei tietenkään halua tehdä, koska rahaa ei siihen enää ole, joten aika usein, no pääsääntöisestihän siis tämmöiset näyttelyt on jäänyt kokonaan pois, eli niitä ei enää tehdä, mutta sitten myös joskus harvoin niihin saadaan joku avustus jostakin. Mutta sitten nyt olen huomannut, että on nostanut päätänsä se, että otetaan joku valtakunnallisesti tunnettu, usein siis sama henkilö vielä, kuraattori tai galleristi, juruttaa näyttely ja sitten siitä on ruvettu taas pyytää maksua. Mutta myöskin siis mä itse näen sen, että tämmöiset näyttelyt myös niinku ehkä enemmän sit menee sinne harrastajan puolelle, että sitten se niinku myös kutsuu tavallaan kaikenlaisia taiteentekijöitä mukaan siihen näyttelyyn, että se ei ole niinku vain ammattitaiteilijoille, koska nyt ollaan myös menty siihen, että ammattitaiteilijat eivät maksa näyttelystä tai sitten gallerinäyttelyistä tosi vähän, ja sitten odotetaan, että siitä saadaan myöskin sitten palkka, mikä on siis mun mielestä ihan mahtava juttu, en siis sitä sano, mutta se niinku rakenne vaan muuttuu. Niin tavallaan sillai mun mielestä jännä, että teillä on tosiaan siis semmoinen samantyyppinen maailma, mutta sitten meiltä tosiaan tämä puoli siitä kulttuurista on lähtenyt pois, että taiteilijoilla on vaan niinku usein se rooli. Ja sitten myöskin puhutaan tosi paljon siitä, että halutaan antaa sille taiteilijalle mahdollisuus tehdä vain sitä taidetta. Ja sitten nämä taiteilijaorganisaatiot ja muut niin hirveän harvoin ottaa sinne sitten taiteilijaa toiminnanjohtajaksi tai muuten niin kuin tekee näitä asioita, koska sitä jotenkin katsotaan myös sille, että taiteilijat ei ehkä osaa, kun ne on jotenkin niin huithapeleita. Mikä siis tosi monen kohdalla pitää paikkaansakin, eikä monet siis haluakaan. Mutta jotenkin mä oon itse vaan innostunut tästä kauheasti. Että tavallaan siis monet kysyy mut just sitä, että miksi sä teet molempia, tai niinku, että sä voisit keskittyä vaan niinku taiteeseen tai sitten tähän niinku hallintopuoleen. Mutta mä oon aina jotenkin selittänyt sen silleen, että kun niin kun mä teen taidetta, niin sitten toinen puoli mun aivoista lepää ja toisinpäin. Joo. Ja sitten se on mulle tosi rentouttavaa. Tietysti välillä jompikumpi vie vähän niin kuin jotenkin voiton, niin sitten saattaa olla vähän siinä semmoisessa asioiden yhteensovittamisessa hankaluuksia. Mutta... Joo, tunnistan ton ja mä kans ajattelen vähän samalla tavalla niistä eri rooleista, että mä nautin niistä omalla tavallaan molemmista. Tai kaikista, koska niitä on enemmän kuin 2. Ja
ja vähän mitä sanoit, että se on sulle rentouttavaa, niin mä koen kanssa, että se jotenkin ne eri roolit tuo semmoista tarpeellista tasapainoa siihen arkeen ja niihin eri asioihin, mitä tekee, että kyllä mun täytyy, että mä sanoo, että mä välillä nautin tosi paljon siitä, että mä saan niinku hakata. Mun kumppanin mukaan mä kutsun tätä aina tietokoneen hakkaamiseksi näitä kaikkia niinku hallinnollisia töitä, että mä saan hakata tietokonetta aika silleen jotenkin teknisesti ja suorittavasti, eikä mun tarvii olla superluo, että mä saan jotain excelöidä. Se on joskus tosi ihanaa. ja sitten on ihanaa myös mennä tanssistudioon tai jonkun semmoisen luovan kirjoitusprojektin ääreen että se tarjoaa sitä vaihtelua. Mutta tietysti se, kaikessa on varjopuoli, niin sitten ne eri roolit toki tuo myös monesti semmoisen kiireen tunnun ja aina ei pysty sitten niin kuin, että sit jos sattuu vaikka eri rooleissa deadlineja jotenkin samaan aikaan, niin sit sehän on kauheata, koska sit pitäisi revätä jotenkin aivan joka paikkaan, mutta kyllä mä oon itse todennut, että mieluummin mä teen näitä eri asioita kuin vaan yhtä, että se sopii mulle. Niinpä. Joo, se on kyllä hyvä. Mut sitten mietin niitä verkostoja myös sitten, no nythän paljon on niinku noussut pinnalle näitä taiteilijatutkijoita, joita on tietysti siis ollut vuosia jo, tai aina, mutta nyt mun mielestä on ihanasti niin kuin nostettu sitä, miten niin kuin taiteilijatutkija työskentelee ja mitä se tarkoittaa ja muuta. Niin se on myös yksi sellainen, mikä vaatii niitä verkostoja ja sitä, että esimerkiksi niin kuin pääsee sinne vaikka museoon tutkijaksi, niin nythän paljon on siis tutkijanimikkeellä otettu töihin museoihin ihmisiä, joilla ei ole niinku tavallaan yliopistossa niinku tutkijan roolia. Musta se on aika kiva juttu, koska tietysti niinku, että tavallaan voi tehdä niinku kepeämpää tutkimusta kuin väikkäriä tai niinku siellä yliopistolla, että se laajenee se maailma siten, että sun ei tarvitse sitoutua johonkin niinku pysyvään opintoon vaikka tai niinku just siihen tohtoritutkintoon tai muuta. Mutta sitten just juteltiin yhden kollegan kanssa siitä, että meillä on molemmilla niinku haaveissa nämä tohtorin tutkinto jossain vaiheessa. Perustetaan joku kerho! Joo, tästä puhutaan seuraavassa jaksossa sitten lisää selkeästi. Mutta täytyy kirjoittaa se ylös tänne, että mä muistan vielä. Tohtorihaave. Että kyllä se helpottaa sitä varmasti, että ihan vaan just se, että jos tietää, miten ne asiat toimii. Vähän niin kuin sama kuin, että miksi vaikka korkeakoulutus ylipäätään periytyy, niin sehän on sitä sellaista pääomaa, jonka saa sit siltä korkeakoulutetulta perheeltään. Kyllä. Jonkunlainen ihan niin kuin akateeminen joku puhetyyli ja vaan just joku ymmärrys. Sitä on tosi vaikea itse asiassa sanallistaa, koska mullakin mä oon saanut sen mun perheeltä itse. Että on vaikea kuvitella, millaista olisi olla ilman sitä. Mutta joku semmoinen tunne, että on puhuttu siitä maailmasta ja käytetty semmoisia sanoja, joita käytetään vaan siellä. Ja ne on tuttuja, vaikka ehkä ihan tarkkaan tiedä, mitä ne tarkoittaa, mutta ne on pyörinyt siinä ympärillä. Kyllä. Ja sitten muutenkin niin kuin ymmärtää sitä, miten se toimii. On ehkä opetettu kotona jo lukemaan ja kirjoittamaan eri tavalla, koska siis en tarkoita nyt sitä meidän perusluku- ja kirjoitustaitoa, vaan kyllähän se niin kuin vaatii ihan erilaista niin kuin tekemistä se yliopistomaailma ja opinnot. Ja mulla on just se, että siis mun perheestä siellä ei ole siis mitään koulutusta niin kuin toisen asteen jälkeen. Ja kyllähän se niin kuin huomaa just, että siitä maailmasta ei ole mitään käsitystä. Eikä siitä, niin kuin, ei siitä puheesta, eikä niistä toimintatavoista, hierarkioista, eikä siis mistään semmoisesta myöskään kirjoittamattomasta tai kirjoitetusta. Että kyllähän se vasta sit myöhemmin on tullut sellainen niin kuin, Niin. Sitten musta kysymys just kuuluu, tai sen pitäisi ainakin kuulua, että miten sitä kynnystä voidaan madaltaa tai jotenkin loiventaa tai helpottaa niitä eri reittejä
Kyllä. yliopistoon. Ja sitten musta myös kiinnostava kysymys voi olla, että voiko se eri tausta olla myös tosi iso vahvuus. Koska se, ihan se, että ei ole jotenkin sit ihan samasta muotista kuin, siis tietysti jokainen ihminen on erilainen ja tuo ne omat näkökulmansa ja elämänkokemuksensa, mutta et kyllähän se tuo sit sellaista moninaisuutta siihenkin maailmaan, että ihmiset tulisi eri taustoista ja katsoo maailmaa vähän eri näkökulmista. Se on kyllä ihan totta, mutta just toi, että onko se niin kuin esimerkiksi sen verkoston kannalta niin kuin hyväksyttävää. Koska meillähän siis verkostothan perustuu siihen, että kaikesta on hyötyä jollekin, valitettavasti. Ja että joku niinku... Kauhea ajatus. No mut niinhän se menee. No niinhän se menee. Et sun täytyy niinku tuntea joku, jotta jotain. Ja tietystihän siinä myös syntyy siis ystävyyssuhteita ja on kiva työskennellä jonkun kanssa, mutta nehän on kuitenkin kaikki jollain tapaa työsuhteita. Niin sitten, ja työhän on siis vähän semmoista, että siitä pitää hyötyä. No mut kuitenkin. Niin sitten just siis tämmönen, miten niinku homogeenisena se halutaan pitää se oma verkosto ja yhteisö sillain, että siihen ei kuulu esimerkiksi niinku vähän jotenkin tyhmempiä ihmisiä tai niinku vähemmän koulutettuja tai että ne on väärästä koulusta, mikä tosi usein tulee siis vastaan. Että on niinku vääränlainen koulutus. Ja varsinkin sitten kun mennään siis siihen niinku johtajien niinku asemaan tai johtotehtävissä oleviin henkilöihin, joilla hirveän usein on useampi maisteritutkinto takana tai sitten tohtoritutkinto niiden lisäksi ja muutenkin sellaisia niin kuin sitä akateemista maailmaa, niin ajatus katkesi. Mutta kuitenkin siis se on niin kuin hirveän mielenkiintoista, että miten se niin kuin toimii se, että ketä sä haluut siihen sun verkostoon. Ja sitten mä oon myös huomannut paljon sitä, että ihmiset ei mene sillä niin kuin minä, että vitsi hei, että ton kanssa on tosi kiva tehdä. Ja ton kanssa niin kuin meillä on molemmilla vähän samantyyppinen työmoraali ja kaikkea, niin tehdäänpäs jotain. Tai niin kuin katsotaan, miten voidaan hyötyä toisistamme. Kun sitten taas niin kuin toiset on silleen, että ihan sama millainen tyyppi se on, mutta tosta on hyötyä, niin nyt lähdetään tekemään sitten. Ai jaa. Joo. Niin. Mä oon ihan järkättynyt. Näinkö ihmiset toimii? Niin, sehän on aika raakaa. Niin. Ehkä jotenkin itsellä... Tai kun musta tuntuu, että mulla on valmistumisesta lähtien jotenkin semmoinen ihan kantavia periaatteet ollut, että mulle tärkeitä on, että ne ihmiset, joiden kanssa mä työskentelen, että mulla on niiden kanssa hyvä olla. Ja että se työskentely on niin kuin jotenkin terveellisellä pohjalla henkisesti ja fyysisesti molemmille tai kaikille. Ja esimerkiksi sen takia mä en ole koskaan... Mä tein aika tietoisen päätöksen silloin, kun mä valmistuin tanssijaksi, että mä en halua lähteä sille sellaiselle koetanssikiertueelle, tai että se ei ole mun tapa tulla tanssijaksi. Et kun yksi tapa on siis se, että sit kiertää vaan Euroopassa, ja no Suomessa on vähemmän koetansseja, mutta on niitä jonkun verran. Että kiertää koetansseja, ja se on tie päästä produktioihin. Ja se on myös hyvä keino verkostoitua, että niissä koetansseissa tapaa sitten muita ammattilaisia ja koreografeja ja näin. Mutta mä koin sen, no siis on, mä en myöskään tykkää esiintyä. Aivan! No siis, niin, ja sitten no mutta siis se tuntui jotenkin vieraalta tämä koko koetanssikonsepti. Tai sitten, että mä koin ne tilanteet ehkä vähän semmoisella ahdistavana jotenkin niin kuin, mä tiedän, karjamarkkinoina. Vaikka ei niiden tarvii, kun se riippuu tosi paljon siitä, miten se järjestetään. Ja on myös ollut vaikka yksi koetanssi, missä kävin, tuli mieleen, että se oli tosi lämminhenkinen ja että kaikki semmoinen turha paineet ja kilpailu on karsittu pois, mikä itse asiassa tuo ihmisestä parhaan esiin. Että se myös riippuu hyvin paljon, miten se järjestetään, ja se ei aina ole ahdistavat karjamarkkinat tapa. Mutta sitten iso syy, miksi mä jotenkin en kokenut sitä itselle hyväksi tavaksi
lähtetanssikentälle liittyy just siihen, että koetanssien kautta sä päädyt työskentelemään niin kuin lähtökohtaisesti itsellesi uusien ja vieraiden ihmisten kanssa, joista ei voi tietää etukäteen, että millaiseksi se työskentely muodostuu. Et tokihan se jossain koetanssissa pystyy, siellä on kuitenkin usein sit ohjaaja tai koreografi tai molemmat paikalla, niin pystyy aistimaan sitä tunnelmaa ja niiden tapaa toimia ja näin, mutta kun sitä lopullista kokoonpanoa ei tiedä, niin sit se on aina semmoinen aika iso hyppy tuntemattomaan, että mitä sieltä tulee vastaan. Ja mä koin sen jotenkin ihan liian isoksi riskiksi, että kun huonot työyhteisöt on pahimmillaan niin kauheita, niin mulle se tuntui jotenkin, että mä en halua ottaa tätä riskiä, että mä joudun vaikka monien kuukausien tai pahimmillaan jonkun vuoden projektiin porukassa, jossa on jotenkin hirveää. Totta. Vaikka totta kai sit niinku sen että sit mä oon saattanut menettää kokemuksia, joissa olisi ollut aivan tosi ihanaa ja aivan mielettömän hyviä yhteisöjä ja ihmisiä, mutta että itselle se ehkä tuntuu siltä, että tää on liian iso riski, että mä haluan mieluummin etsiä ympärillä ne ihmisiä, joihin mä ensin tutustun muulla tavoin ja totean, että okei, näiden kanssa tuntuu turvalliselta työskennellä. Ja sitten me voidaan aloittaa joku yhteistyö siltä pohjalta. Totta. Toi on itse asiassa tosi fiksua, varsinkin silloin, kun niinku tuntee itsensä, että on just sillain vähän ehkä herkempi, jos niin voi sanoa. Ja ehkä just niinku se, varsinkin introverteille tämä on mun mielestä tosi tärkeä niinku työskentelytapa, että ei niinku joudukaan heti tohon. Niinku, että kyllähän siitä on tosi usein kuullut kauhutarinoita näistä niinku just tanssijoista ja sit muusikoista ja kaikista muista, niinku, että näyttelijät varmaan. Että miten se on sit niinku mennyt. Mutta tietysti on myös niitä hyviä tarinoita. Niin. Mutta kyllähän se sitten, niinku mä oon itse esimerkiksi semmoinen, että mä tykkään työskennellä niinku sekä yksin että porukassa. Mulla on ollut useampia työpareja ja ollaan paljon tehty yhteistyötä niinku tosi tiiviistikin. Mutta sitten kuitenkin mä tykkään siitä, että mä oon pääasiassa niinku teen yksin töitä. Et esimerkiksi meillä on nyt yhden brasilialaisen taidemaalarin kanssa yhteistyökuvia. Me ollaan siis tosi tiivistä yhteistyötä tehdään ja sitten me maalataan niinku samoja teoksia, eli me tehdään niinku ne teoksetkin yhteistyössä. Mutta siis me asutaan eri maissa, niin me ei olla niinku fyysisesti yhdessä. Ja sitten molemmilla on omat aikataulunsa ja molemmat on vapaita tekemään mitä tahansa. Et se ei ole niinku semmoista yhteistyötä, niinku esimerkiksi just tanssissa, että sun pitää siis niinku koko ajan seurata, mitä toinen tekee ja se seuraa sua. Ja niin, ja niinku ollaan oikeasti 8 tuntia päivässä siis samassa tilassa. Joo, et ei niinku mitenkään siis tommosta. Et siinä mielessä niinku mulla on ehkä helpompi tehdä yhteistyötä, vaikka sekin on välillä raskasta, mutta ei mitään niinku tohon verrattuna. Et jotenkin mä ainakin koen sellaisen niinku fyysisen läsnäolon toisen kanssa hirmu raskaaksi, jos se on niinku koko aikaista. Ja mä en osaakaan ehkä sellaista niinku bondautumista, jotenkin sulautumista toiseen, että oma vapaus on jotenkin liian tärkeä siihen. Niin mä mietin, niinku, että onko sulla siis samanlaisia ajatuksia siitä vai onko se niinku sitten, jos on oikea henkilö, niin sulaudut toiseksi henkilöksi? En mä kyllä varmaan sulaudu. Et kyllä mä pystyn tiiviisenkin yhteistyöhön ja se voi olla tosi herkullista ja mielekästä, mutta kyllä mä tarviin sitä itsenäistä työskentelyä ja jos mulla on vaikka joku intensiivinen yhteistyöprojekti, niin mä tarviin sen vastapaidoksi seuraavaksi jonkun soloprojektin. Ja ihan valtaosanhan mun taiteellisesta työstä mä oon tehnyt valtaosan vai kaikki tähän mennessä. Siis nyt on tulossa yhteistyöprojekti, mutta oon mä ollut siis tanssijana ryhmäteoksissa, mutta semmoiset isommat taiteelliset työt, missä itse on niinku ollut ei vaan ikään kuin tanssimassa jonkun muun teoksessa, vaan ihan myös luomassa sitä teosta, niin ne on kyllä itse asiassa mä tehnyt yksin. Et se on mulle vaan semmoinen tosi luonteva tapa.
työskennellä. Semmoinen kauhean myös rakastava. Tai että Niin. se tuntuu kauhean hyvältä. Kyllä. Ja jotenkin siis oikealta jollain tapaa minusta. Joo. Se on ihanaa. Niin on. Ja siis sehän on vapautta. Mun mielestä. Siis mä niin kuin näen sen semmoisena pehmeänä vapaana pumpulina, mihin voisit jotenkin myös kadota. Ja sit vähän niin kuin ehkä sukeltaakin sillai kaikkien maailmankauhujen jälkeen. Niin sit voi vaan jotenkin mennä sinne omaan työhön silleen lallattelemaan. Joo, mutta se myös ehkä mun mielestä kuvaa niitä verkostoja ja sitä verkostoitumista ja sitä millaisia verkostoitujia me ollaan. Koska oikeasti siis kyllähän niin kuin tosi monet ihmiset, siis mä en tykkää kosketuksesta, niin kuin, että jos mä oon jossain mistä tahansa, niin mä en tykkää siitä, että mua halaillaan ja kosketellaan ja niin kuin, että mä haluan olla sillä, että mulla on se oma tila. Niin sitten toiset taas on sellaisia, niin kuin, että niiden mielestä siis toiset ihmiset on sitä varten, että he koskettelee niitä. Ja mulla oli itse asiassa kerran semmoinen tuttu, jolle mä sitten sanoin, työn kautta nähtiin häntä hirveän usein, niin mä sitten sanoin, että anteeksi, mutta mä en niin kuin pidä tästä, että mulla on niin kuin tosi raskasta tämä niin kuin koskettaminen ja halaaminen. Että on pahoillani, että en tarkoita mitään, koitin selittää kaikin mahdollisin tavoin sen. Ja sitten sanoin vielä lopuksi, että mä niinku koen, että mulla on niinku oikeus sanoa tästä sen mun niinku oman jotenkin koskemattomuuden takia, tai jotenkin sillä tosi hassusti sanoin sen. Niin sitten hän suuttui ja sanoi mulle, että minulla on oikeus koskea, jos minä haluan. Ja sitten mä olin ihan se, anteeksi, mitä? Niinku, et eihän se nyt noin päin mene. Niin. Joo, ehkä. Kyllä me sitten myöhemmin siitä niinku keskusteltiin, mikä oli myös tosi outo keskustelu, mutta anyway, siis ei sit kauheasti tehty yhteistyötä enää, koska mä en ihan ymmärtänyt sitä, että miten jollain on oikeus koskea toista. Siis, että tulla toisen tilaan, jos hän haluaa. Et sehän on siis niinku ihan sama, että niinku, siis mä olin esimerkiksi kaupan kassalla duunissa 20 vuotta sitten, ja siellä siis joka 5. miesasiakas kopeloi. Siis se oli ihan järjetöntä. Siellä oli yksi sellainen mies, joka siis aina, kun se tuli kauppaan, se oli siis vakkari, asui siellä paikkakunnalla, niin se hyökkäsi siis sen kassan yli silleen, että se rupesi hiplaa mun rintoja. Niin kuin ihan tiedät silleen, mikä oli aivan kauheeta. No, siis kyllähän mä sen niin kuin, sit ekan kerran jälkeen jo tiesin, että se aikoo tehdä sen. Että se ei niin kuin, sen jälkeen enää niin kuin, osunut. Mutta se eka kerta jo oli ihan kauhea. Joka kerta, kun se tuli kauppaan, niin se oli aivan järkyttävää. Ja kuka ei tehnyt mitään. Siis meidän niin kuin, silloinen siis työyhteisön edustajat sanoi vaan, niin kuin, että no, mutta sellaista se on, kato. Silleen, ahaa, niin onkin. Kun nykypäivänä tollaista ei siis suvaita. Niin jotenkin just se, että mitä se... No niin, mutta tämä meni nyt ihan taas johonkin muualle. Mutta siis just se niin kuin, toisen rajat niin kuin huomioon ottaminen on jotenkin tosi tärkeä juttu. Et sit esimerkiksi siis tämmöisissä... No, mä nyt tietysti puhun tästä seminaarista, jos mä nyt olin. Niin se oli jotenkin kauhean etäinen, että vaikka siellä puhuttiin siis niin kuin tämmöisestä niin kuin eettisistä asioista ja muusta kestävästä taiteesta, niin se oli silti tosi jotenkin semmoinen etäinen. Et musta oli ihana, se oli yksi nainen, joka kertoi, hän niin kuin oli paneelikeskustelu ja sitten esitteli itsensä siten, että olen korkeasti koulutettu heterosisnainen ja niin kuin teen sitä, tätä ja kolmatta ja sitten mulla on tämmöinen ja tämmöinen tausta. Ja musta se oli siis jotenkin niin huikeeta, että niinku, et miten ihanaa oli kuunnella sitä, että tietää, mistä lähtökohdista tämä ihminen lähtee puhumaan ja niinku millainen maailmankuva hänellä on. Että se ei ole, että hän kertoi tämän, niin oli niinku jotenkin tosi sellainen niinku avoin. Et minä näen maailman tältä kannalta ja niinku jotenkin ymmärrän sen, että te muut näette sen eri tavalla. Ja tietysti hän oli siis joku tämmöinen tasavertaisuushenkilö niin kuin työltänsäkin, mutta että jos me kaikki tehtäisiin tollain, että me niin kuin esitettäisiin se, että mä tiedostan itse, mistä minä ponnistan, mistä minä näen maailman ja miten,
niin se olisi jotenkin tosi paljon helpompaa ehkä myös tajuta, mitä se toinen puhuu. Ja sitten myöskin se luo semmoista tosi turvallista tilaa siihen, että mä saan olla tällainen kuin mä oon ja toi on tollainen kuin se on ja mun ei tarvitse pelätä. Ja nythän paljon puhutaan sit turvallisesta tilasta ja mun mielestä se olisi niinku sen verkostoitumisen kannalta myös hirveän tärkeää. Niin kuin just sanoit, tai puhuttiin aikaisemmin siitä niinku eriarvoisuudesta tavallaan, että on niinku ihan hyväkin, että näkee niinku eri tavalla sen maailman, johon tietysti mun oli pakko sanoa, että kaikki haluaa pitää homogeenisena sen oman yhteisönsä. Mutta just se, että ehkä niinku tommosen kautta, sen turvallisen tilan kautta ja niinku tämmöisten niinku tasavertaisuusasioiden kautta se pystyttäisiin ehkä tekemään niinku heterogeenisemmaksi. Sillain, että olisi niinku tosiaan sitä. Ja ehkä niinku nähtäisi se rikkautena, eikä se olisi sellaista, niinku, että minä isompi johtaja kuin sinä. Ja niinku, älä ryhdy minulle puhumaan, sinusta ei ole hyötyä, senkin köyhä. Tai jotain. Niin, ehkä monesti just tommosissa tilanteissa on sit se olo, että jos on jotenkin erilainen tausta, että se pitäisi piilottaa. Niin siksi ehkä just toi, mitä puhut siitä, että jos ne taustat ikään kuin avattaisiin avoimesti ja ne on kaikille jotenkin yhtä lailla selviä. Sittenhän niistä ikään kuin tulee myös jotenkin yhtä tärkeitä tai yhtä relevantteja, jos kaikki ikään kuin sanoo samalla tavalla, koska monestihan se on paljon helpompaa ehkä kertoa vaikka, että joo, mä oon tuplamaisteri ja on ehkä helpompaa kertoa olevansa hetero kuin jotain muuta. Voisin kuvitella, en tiedä. Niin. Nyt mä kadotin ajatuksen. Mutta sitten niissä ehkä se mulla oli vielä, että sit toisaalta samalla kun mäkin ajattelen, että että eri taustat tulee mahdollisimman jotenkin avoimesti esiin, niin se voi helpottaa tilannetta tosi paljon ja luoda just sitä turvallisuuden tunnetta. Mutta sitten samalla just se, että toisaalta ei ketään voi myöskään velvoittaa kertoa itsestään tavallaan mitään. Ei niin. Tai sillä lailla, että jotenkin just nämä rajat, että jos joku tarvii vetää sen rajan, että mä en itse asiassa halua kertoa itsestäni mitään, että senkin pitää olla ok, että jotenkin. Totta. Mutta sitten ehkä niinku tommosessa tilanteessa, missä oli siis just paneelikeskustelu menossa, niin ehkä siinä jotenkin olettaisi, että ne, jotka on hyväksynyt siihen tulevansa, niin sitten. Mutta sitten taas just niinku näissä verkostoitumishommeleissa, niin kyllä se mun mielestä tollain pitäisi mennä. Niinpä. Ja sitten, että voi niinku hyvin sanoa, että anteeksi, nyt mä en pysty keskustelemaan, mutta sekin kyllähän se niinku tuntuu loukkaavalta. Ja siellä oli siis muutama itse asiassa sellainen tapahtuma, minkä pistin merkille, että joku sanoi jotain ja sitten toinen töksäytti siihen niinku jotenkin tosi sillai, niinku oikein näpäytti. Ja sitten mä jäin niinku miettimään sitä, että miten mä olisin itse reagoinut siinä tilanteessa, niin jäin niinku seuraan sitä toista ihmistä, ketä oli näpäytetty. Niin musta oli jotenkin kauhean huojentavaa huomata, että se käyttäytyi samalla tavalla, miten mäkin olisin käyttäytynyt. Eli siis sillä meni ihan pasmat sekaisin ja sitten niinku varmasti koko päivä meni ihan niinku pilalle. Mutta sitten mua samaan aikaan harmitti se, että siis tämä tyyppi, joka näpäytti, niin sillä ei ollut mitään oikeutta tehdä sitä. Ja se jotenkin oli sellainen tosi niinku vallankäytön tuntunen niinku turhanpäiväinen huomautus, niinku, mikä kans jäi jotenkin harmittaan. Et sitten sitä niinku myös siis tosiaan seuraili muiden niinku tekemisiä. Et sit siinä mielessä ehkä helpotti itseään se, että vaikka mä niinku sanoin muutaman kerran jotain ihan hölmöä ja niinku toin esiin sen, että en ole tohtori, niin silti niin mä en ollut inhottava. Että sitten jotenkin yritti tiiäksä, antaa itsellensä jotain pisteitä sillain, niin että älä huoli, kyllä se silti, se olisi voinut mennä myös huonommin. Olisit myös voinut olla tosi bitch. Niin. Olisin voinut suututtaa kaikki, mutta onneksi en suututtanut. Menipä hienosti. Niinpä. Ehkä me tuli mieleen, tai että kun mä huomaan, että säkin taidat tehdä sitä, että sä tosi paljon sosiaalisista tilanteista tarkkailet ihmisiä ja mä teen ihan samaa. Niin ehkä tämän takia meidän verkostointiskillsit on vähän hauraat, kun me vaan niinku, tiedätkö, havainnoidaan sitä tilannetta. Tai mä huomaan sen itsestäni, koska se on musta tosi kiinnostavaa. Niin just toi, että miten ihmiset reagoi
kaikki niin, ihan tosi pienet asiat, eleet, äänensävyt, pienetkin jotkut mikroilmeet, että mä tarkkailen niitä kuin jotain eläintarhaa, en mä tiedä kauheita, vaikka samalla mä oon osa siitä. Mutta kyllähän se myös johtaa sit siihen, että sit kun mä keskityin siihen tarkkailuun, niin vaikka mä sinänsä fyysisesti olen osa sitä tilannetta, niin kyllä mä myös sit jotenkin asetan itseni sen ulkopuolelle. Että mä vajoon just vähän sinne seinän viereen niin kuin kattelemaan se jäähtyvä kahvikupponen kädessäni. Mm-hmm. Ja unohdan ikään kuin osallistua, kun mä jään miettimään niitä jotain. Mulla vaikka just kävi viikonloppuun siis ihan semmosessa niinku, tapasin uusia ihmisiä ihan tälleen, niinku, ei liittynyt taiteeseen mitenkään, mutta siinä kävi just silleen, että mä jäin, niinku, kun oli mulle uusia ihmisiä, niin mä jäin hirveän kiinnostuneen vaan tarkkailemaan niitä. Sitten siellä ympärillä oli myös niinku, siihen seurueeseen aivan kuulumattomia ihmisiä, vaikka kuin paljon, mä aloin tarkkailla niitäkin. Ja sitten jossain vaiheessa varmaan tuntien jälkeen mä aloin miettiä, että tää varmaan vaikuttaa tosi epäkohtelijalta. Että mä en niinku puhu kellekään mitään, sit mä kattelen tälleen vaan ympärilleni ja syön näitä jotain soijanakkeja. Niin. Että tällainen mä oon sosiaalisesti, voi ei. Joo, mulle kyllä käy tolleen ihan samalla lailla, mutta sit kun mä huomaan, että mä teen niin sit mä rupeen höpöttää jotain ihan pimeätä ja sit se on jotenkin ihan maatonta. Mut hei, mä ajattelin sitä, että jatketaan tästä seuraavassa jaksossa, koska vois ottaa ihan kokonaan oman aiheen siihen, että miten me taiteilijana nähdään muut ihmiset ja miten niin kuin meidän oma rooli on siellä yhteisössä. Siis niin kuin tarkoitan just tätä tällaista tarkkailua, että miten se niin kuin menee. Joo. Hyvä. Palaamme siis seuraavalla kerralla. Heippa! Moi!